Ai, Moi. moi. Minne sä oot menossa? Mä oon menossa Rikille, se pyysi mua. Mä oon menossa kysyyn sitä. Ai jaa, no... Ehkä me voidaan alkaa Rikiä kahdestaan. Joo. Mut Sä voit tulla mun kyydille, jos sä haluat. okei. Nyt me ollaan perillä. No mä menen avaan. Moi Riki, voit sä alkaa muakin? Niin, kun me kummatkin satuttiin tulla samaan aikaan sun luo. No, totta kai. Mennään vaikka. Mitä me tehdään? En mä ainakaan tiedä. Joo, en mäkään. Mä kerron teille yhden jutun. Ai minkä? Mulla on välillä ollut sellainen tunne, että mä voisin joskus lentää. Tai ainakin tuntuu, että mä niin nousen ilmaan. Häh? Mullakin? Ai niinkö? Joo, oikeesti. Mitä varten me ollaan täällä? Ja miksi mä oon enkeli? Miksi mä oon enkeli? Ja miksi mä oon piru? Te olette täällä ihan tärkeän asian vuoksi. Niin juuri, sinä viisain saat selittää. Pimeä puoli yrittää valloittaa valoisan puolen. Meidän kylämme on suuressa vaarassa. Toivoimme, että te voisitte auttaa. Mitä me oikein voidaan tehdä, kun me ollaan ihan normaaleja? Te ette ole normaaleja. Ainakaan nyt. Niin. Mä en aio auttaa teitä. Siinä pahvissa mainitaan. Mä voin auttaa teitä. Niin mäkin. Mä oon todella valmis auttamaan. No voin mäkin teitä auttaa, jos on ihan pakko. Koko pikkukylämme on aivan hädissään. Te olette kaikki oikeita, mitä nyt olette. Anteeksi, kuinka? Oikeassa hän on. Onks mä siis enkeli? Ja onks mäkin enkeli? Onks mä piru? Valitettavasti. Mutta nyt viemme teidät meidän kylämme. Vau, mä oon aina halunnut mennä jonnekin outoon kylään. Ei, se ei ole outo. Siellä on aivan tavallisia ihmisiä. Tarkoitin niin kuin meitä. Ja te olette ihan tervetulleita sinne. Matkaan. Eiköhän mekin mennä. Mäkin kai sit menen. Vau. No, ei kauhean hienoa, mutta ihan ok. Täällä on ihan sikana porukkaa. Todellakin. Niin on. Ketä nuo uudet ovat keijut? Ai Nelli, hei. Hei. Ovatko he meidän uusia suojelijoita? Joo, ne ovat Riki, Diana,